Mä oon Mikko Tähti, morjesta. Mä olen helsinkiläistynyt turkulainen. Eli vähän kaikkialta, mutta en yhtään mistään kotoisin. No mä räppäävä putkimies, kahden pienen tytön isä. Aika paljon menee musatouhuissa, musiikissa itsessään ja muussa siihen liittyvässä. Ja sit skidien kaa. Koitan käydä vähän salilla. Ja tietysti Raksalla menee pitkät päivät arkisin. No mun artistinimi on mun ihan oikea nimi. Moni on kysynyt mut sitä, että onks Tähti mun oikea sukunimi, niin on se ihan oikea sukunimi. No mä oon duunailu musaa enemmän tai vähemmän semmoset ehkä 15 vuotta. Mut nyt vasta niinku viimeiset pari vuotta julkaissut sillä ihan tosissaan. Suurimmat nuoruuden vaikuttajat on aika vaikea. Ehkä Suomesta sille Avainsteen yksi Kallio Underground Juju. Ja sitten tietysti Eminem ja Ice Cube on ollut semmosia. Eminem, suurin tämän hetken vaikuttaja. No, olisi se jossain kohtaa siistiä, jos pystyisi elämään musiikillaan ilman, että tarvii olla ainakaan täyspäiväisesti muissa hommissa. Uutta musiikki on tulos ihan himmeitä yhteistyökuvioita ja Sielusenkaan olla rokkaamassa paljon musaa ulos ensi vuonna. Vauhti vaan kiihtyy. Katsojille terveiset. Nalle Puhvelille propsit. Kuunnelkaa musaa. Pitäkää homma aitona ja hyvää joulua ja uutta vuotta.